näyttää. No prunna priunalle pistää tää murhabura. Ja ottaa kosto. Missä mun maila on? Näin se sun maila on siellä. Tuotti vaan maali. Tuhia. Oh my god. Sitä mätisäkkiä. No miten sä nyt tekit sitä? Mitä vittua tapahtuu? No, menkää nyt herra jumala joku sen viivan nyt. Me pittuu siitä! No! Siinä oli muuten aivan helvetin fiksu jäähö. Vai yks fiksuimmista, minkä mä oon nähnyt tän klubin aikana? Paa. Oi! On! Ei, aika onni! Ei kovin onninen maali. Se oli se... No. Jäätyy sitten! No ei syötä! No sinne menee! Kun tää sininen on ihan sekas. Mä oon odottanut sitä syöttöä, kun mä katon, että hän peippailee sinne. Apuun sinne nyt pakki tai sentteri. No pitäisikö mulla... Mä sinne pitäis... nurkkaamme. Sinne nyt. Miks sinne nurkkaan pitää mennä juoksemaan? Ei se sieltä nurkasta sitä maalia tee. No. Siellä maalin edessä nyt on ketään. No Mitä vittua? No niin! Sä oot nyt sikää. Nyt on kirja. Vihkon sivut on auki. Kuka oli tärkeä? Mulla on vielä tosta nyt estäminen tulla. Kahvaamisesta lähes. Menikö pelikirja sekaisin? Ja nyt se mitroksi siitä. Kato, kun se jäi tuon harppuun. Ei pääkoppa kestä kyllä. Sähkö tämän latte vai? Kyllä. No mitä se latte menee nyt sä, että oikee pakki kelas ja sen taklas. Oi! Mitä tähän nyt vittu tuo? Mitä siellä tapahtuu? En mä tiedä mitä tää. No, mitä siinä on, kun ei niitä avaussyöttejä osata laittaa? Sinne menee! Miten toi meni sitten? Kollis jengi! Taisin sieltä ruuhkan takaa ampua. Ja leikki jatkuu. Tuo hyvä hyökkäys. Pistä siitä. Hyvä. Se hyvä hyökkäys päättyy nurkkaan. Se oksio jumissa siellä vittu maalin verkossa. Niin halu. Jäikö se siihen verkkoon kiinni vai? Ja nyt oksille. Poki. Vittu mikä sössi. Vittu tää vielä kustaa tää peli. No ei, tää ampuu jokaisen vihu. Ei mene läpi. Pistä tohon. No, mä pääsen sinne. No, miten et? Ei siinä oo ketään. Ei siellä ole ketään. Missä se sentteri on? Ei. Ihan no, jankkusessa. Näitten pässien kanssa pelata tää vittu. Ei. Potkase sinne. Hirvee kumautus. Tiku se tuli huono pelkki. No mä voin ottaa tän pelkin pois sitten. Tuplamonni syöttäjänä. No miten se suhun vaikuttaa? Joku hakee jatkossa OP-ta vaan. No. Tietysti siihen. Ei nyt suhun vaikuttaa. Onpa hölmö pelaaja, kun koittaa pakillekin syöttää. Tää olis varmaan kiva pelaa, kun haettais vaan yöllä aina.
Kiva varmaan pakkina tulee. Joo noin, no tää sit kostaa. Suuttu. Siis mistä mä sain? Ohi. 2 minuutin asettelu. Vittu tätä vittu paskaa! 2.5 sekuntia tommonen ratkaisu. Mitä? Jumalauta! Mä toivon miksei se vetänyt sinne reunaan, kun mä vedin liukusen taaksepäin. Tähtäisikö sä ollenkaan? Tähtäisin, mutta kun mä liukusin taakse, mä toivon miksei se vetänyt sinne. Tää vittu Hessu on ponnaus tota. Jumala ottaa se lähteä. Sekä vielä kai. Poikkari. Oi kyllä liian. Tää jahtaa kaikki. Taito ole naura. Tällaisella Hollywood-meiningillä sisällä. On siihen pelaa. Ei jumalauta. Varmaan. No nyt on. Ei, tää saa kyllä mistä. No se on taas siellä. No mitä? Mitä? Vittu se vei se. Kun hidas toi koti, näin joo. Hidas, mutta kankea. Ja mä oon monta maalia maksaa. Miten tää voi olla tää katuterroristi? Ottihan sen lukko. Ei ollut mikään kosto, vaan se otti oikeesti sen lukon, vittu. Ottaa se painetta sieltä. Nyt sinne kattilaan. Sä et syötti, no miten täällä on läpi? Ei jumalauta. Ja näin nautiskelee sen. Mä voin käyttää sitä mun asianäkin, että ne luulet... Choppakiekko! Mitä helvetti top... Mitä helvettiä? Mitä ne tapahtuu? Herra jumala. En mä taas tiedä. Ou. Sinne riepotella. Ei jumalauta. No, että jumalauta. Jumalauta! Tää viedään kun tassia narussa. Meillä on ylivoimaa, tää leitetään jo purkukiekkoon. Vitun apinoiden kanssa vittu. Tuu päivästä toiseen pelaamaan. Kuka? Ei saa kamppailla. Madonna haisee tässä kerran. Kiekon tavoittelutilanne! Äärimmäisen fiksu. Tässä ei saa... Kiekon tavoittelutilanne, kun nyrkillä takaraivoa. Kiekon tavoittelutilanne. Oi! Pikku nätti. Tiuhaa. Oi jumalauta! Oo! Mikä tällä? Tää saatana tukehtuu. Tuotti maalaa. Hyvä löydä liinaa vielä! Nyt on pakko tehdä. Mä jään tänne. Vittu!